No voi Manta. Manta, mitä tehtäis? Mantaa vastaan nyt jotain, please. Älä Manta jaksa. Mä en tää tarkennakaan. No mitä Manta? Mä oon pelannut Minecraftia. Mun tyypin nimi on Lillis12. Mä pelaan tällaista gladiaattoripeliä. Tuolla näette. Mä oon ton verran gamesseja, eli niillä voi ostaa kaikki erilaisia kittejä. Meillä on niinku pari tuntia kuvannut, mut sori kun äiti imuroi tuolla, mut mä oon tärkeänä, mutta mä katsoin tosta mun kaveritten pihalle, niin sieltäkin saattaa tulla pientä matskua vähän. Siis tää ei välttämättä 2 päivän osa maide, mutta tää saattaa tästä lauantaista maideista, sunnuntaista, tai sit mä yhdistän näin, mä tiedän, mutta ehkä tästä tulee 2 päivän maide. Näytän nyt tuulikassit, mitä äiti toi mulle Virosta aivotta. Eli toi mun ison purkan paketin tätä jenkkipurkkaa ja sitten tätä tällaista. On tää niin hyvä, kun tää tuossa niin hyvä tää vesimielulima, kun tää niin hyvää, mä voisin vaan ottaa näitä loputtomiin asti. Olis pitänyt ottaa aurinkolasit, mutta en nyt ottanut, mut vaan meinas kaveritten kappihalle, niin kuin sanoin aiemmin kai. Käyttävä tää vitsi. Tää oikeesti tää ei oo vitsi tämä. Katsot niinku. Mun iskä kertoi tämän viime vuonna. Mä oon kotona. Sitten etten ne lapsi. Miksi ne? Ja me ollaan tällaisessa kivassa paikassa, jossa on tällainen kiva ramppukin. No, tällaisessa kivassa puistossa pyöritään tällaisessa laitteessa, joka on meidän vanhan kolunkin pihalla, mutta mennään kohta varmaan tohon muutkin. Niin, tässä on kivaa, mut Anita lähti kotiin, en tiedä miksi. Ja mä luulen iltalenkillä, katsoin läpi sulla. Joo, mä oon täällä, en tiedä näettekö, mutta täällä olen.